Moikka kaikki, siis tänään on mun Essan koulukuvaukset, eli mennään nyt hakee häntä. Eli hän on ihan tässä, nyt herätetään. Okei. Hän heräs. Nytten mennään suihkuun. Samalla minä menen vessaan. Okei, vessassa. Nyt pitää oikeasti mennä suihkuun. Lämmintä vettä. Laitetaan noin paljon. Okei, nyt on aika lämmin. Nyt laitetaan vaikka tätä. No niin, nyt on tässä. Jo aika lämmin. Nyt pestään kroomi. Ihan vaan jaloista, koska siis niinku hypitään. Suihkuta häntä niinku varmaan 1 minuutin vaan, tai sit vaan 30 sekkaa. Okei, nyt saippua. Nyt siinä saippua. Sait vaan käyttää käsisaippua. Nyt vaan mennään takaisin. Laitan ne sitten johonkin istumaan. Okei, nyt hän istuu. Nyt pitää tehdä näin. Pitää levittää se saippua. Vettä. Nyt mennä veteen. Tehdä näin. Joo, älkää kiihdy. Ja jos on silti saippua, pestää. Hänellä on pyyhe. Kun sun Essa on niinku melkein kuivunut. Pikku myy, mutta kun sun Essa on melkein kuivunut, niin sitten sä voit alkaa laittaa sen vaatteita. Tässä on sen aksessoreita ja sit muita. Niin mä laitan. Täällä on se kaikki tavarat. Mitä siitä? Mutta täällä on se kaikki tavarat. Tässä on sen. Tää on uimaan niin. Ois täällä. Tai joku hattu. Sä voit laittaa sen toinen. Tai sitten sä voit flippaa sen. Ja sitten se voi olla niinku tollanen hattu. Tai sitten voit tehdä ihan mikä vaan. Ei laiteta tota. Sä et mene johonkin retkeille. Mä voisin laittaa tää niinku näin. Ja näin. Tässä ei oo niin paljon väriä. Siinä on liikaa väriä. Laitetaanko se toinen? Ei laiteta vaan tää. Sitten on vielä tämmönen hieno Hello Kitty juttu. Yleensä mä laitaisin jokin tähän. Mut en tiedä. Oota. Siis mä laitin se tuolla keskellä, koska jos mä laitan sen niinku tähän, niin sit menee silleen näin. Tai niin sitten näyttää vaan outoa kuviksessa, niin. Joo. Ja sit. Joo, täällä takana ei oo mitään, koska ei tarvii mitään. Kyllä ottaa ne, siis kato kuinka söpö tää on. Siis oikeastaan niin söpö. Mut joo, sitten täällä menee joku. Joskus mä laitan sen tälleen, tai tähän. Niin. Ai niin, ja sit tässä lukee tää Hello Kitty, koska hän on kroomi, eli Hello Kitty kaveri. Sit nää vielä. Yleensä mä laitan hänen kädellä, mut yhden voi laittaa korvaan, mut ei kiitos. Okei, siis mä laitin sen tuohon keskelle. Joo, te tiedätte miksi se sit on ja niin. Mutta hän ei ole tosiaan määrät, niin mä teen näin. Hänen koulu alkaa 11. Nyt tällä hetkellä on 10. Okei, 1 tunnin päästä pitäisi olla koulussa, eli mennään eikä 20 minuutin päästä. Mutta, niin, mitä se reppu? Mä menen hakemaan kuroomin reppu. Sitten mulla on vielä nää kuroomisläpät. Mä annan hänelle tän laukun. Okei, siis tässä on, hän menee kouluun. Tässä hän on, me mennään kouluun. Nähdään 2 tunnin päästä. Heippa!